Me ollaan rallikansa, jokainen hieroo omasta tallissansa malliansa. Sisällä pitää omat asiansa rallikansa. Naapurin hyvän onnen takia aina harmissansa. Lievittää lasillansa kapinansa rallikansa. Kirjoittaa ite oman tarinansa rallikansa. Voi hylkää kartan mut ei pariansa rallikansa. Ikuisesti ajaa loputonta ralliansa, ralliansa, ralliansa. Mihis ralliin, sitä oltiin menoskaan. Vatasesta malliin, niin me ollaan elos taas. Ei tääl jätetä mitä vika mutkaan. Ku kaasujalka väkevä ja ylinopeltutkaan. Lapsesta lähtien näit mökkiteitä pitkin niinku Häkkinen hopea on häpeä. Elämä on eri nopea, se luisuu koot läpi näppien. Ei turhaa turista, omasta mukista löytyy se himo. Unelmat isoista urista tuntuu täällä ku up in the ass of Timo. Me ollaan rallikansa, jokainen hieroo omasta tallissansa malliansa. Sisällä